Moro, siitä käyntikortti. Siitä käyntikortti, otat siitä. Joo, ole hyvä. Kiitos. Tää vittua se katto. Se katto sillä, että helvettiä sä teet. Katalla vielä lämmittää. Kohta saa poliisit selkään. Mene pois. Paperi. Mene pois. Onko tuota paperia päästä? Koska Tero lähtee kaupungin manneja turpaan. Ai mitä? Saisaanko mä nenää liinan? Nenää liinan. Ai vittu! Älä tuu ikinä tänne. Joo, anteeksi. Joo, loppu. Ai vittu! Mitä vittua? Siik, haim, sä vaisteli. Mikä vittu sulla on hätäinen? Se on autismi. Mene nyt muualle. Hei, antaa häntä. Hei, ottakaa käyntikortti. Ottakaa nyt. Käyntikortti. Ota käteen. Ei verkele. Verkele huo. No kyllä oikein milppejä. No kilppejä on melkein. Kilppejä. 3, 2. Ai vittu! Ai! Hei, mitä vittua oikeesti? Ai saatana! Voi tulkaa takaisin, saatana! Mitä helvettiä? Tässä. Teidän kanssa. Härkele, ottako tää nestejä? Onko täällä huumetta? Huumetta. Huumetta. Kaikki kasviksi. Olen pedofiili. Ei tarvitse, no niin moro. Vai vittu mä nappa. No niin moro. Onko sä vitun kännissä vai missä sä oot? Onko tää tullut muuta kolkoa? Mä oon toimitusjohtaja nykyään. Jumala touti, katoppa tää vaatetta. Minä oon toimitusjohtaja nykyään. Turpaan! Minä olen toimitusjohtaja. En halua. No mihin mä jatkan matka? Tuonne vai tuonne? Tuonne. Mulla on autismi. 3, 2. Tonneko? Tonne! No miksi sinne? Mitä siellä on? Tänne. Tuonneko? Minne tuonne? Mihin? Tuonne, voiko vaikka tuonne? Voiko vaikka tuonne matka? Tuonneko vaikka? Hei oikeesti, voitko vaikka tuonne? Mä oon tuonne mä lähden. Tuonneko voi lähteä? Et tonne noin. No mä lähden tuonne. No niin hyvä, kiitoksia, vois olan tapuista. No niin hyvä. Kato, oikein, alahava. Mä menen tuonne. No niin kiitoksia, heippa. Ihanna. Pompulla.